18! Jee! Oi, jes! Ai, siinä. Siinä! Yes! Tervetuloa takaisin kalastusurheilun pariin. Tässä jälkilähetyksenä kooste Pike Mastersin ensimmäisen päivän jälkimmäisestä sessiosta. Hommahan toimii niin, että kunakin 3 päivänä on aamupäivä- ja iltapäiväsessiot, ja nyt pannaan siis eka päivä Inkoossa purkkiin. Erittäin nihkeä, peilityyni ja kirkas aamu. Rapala johtaa selkeästi. Nyt iltapäivään. Kuunnellaan millä mielellä tiimit lähtevät. Joo, eli tässä näyttäisi olevan tämmöinen kohta, että vesi on jostain syystä vähän sameempaa. En oikein keksi mitään muuta selitystä, mutta että olisiko tässä vähän lahnat myllännyt, kun muuten tällä alueella on ollut kirkasta joka kohdassa. Että kokeillaan tästä nyt kohtuu tarkasti, jos löydettäisiin jotain. Mieti, jos muilla olisi kaikilla ollut kortti täynnä. Ai, Täynnä. joku sanoi mulle joskus, että haukea tulee vaikka kenkälusikalla. Näin on. Se ei ole tärkeintä oma onnistuminen, vaan muiden epäonnistuminen. Ei. Tärkeintä on voitto, vaan täydellinen nöyryytys. Joo, eli Rapalan tiimi oli tuossa ekan ryhmäpuhelun aikana johossa. Ne on selkeästi valinnut, ainakin aloituspaikassa, ne oli valinnut tosi hyvän paikan. Mikä oli myös meidän aloituspaikka, piti olla. Mutta ne on saanut hyviä kaloja, ei siinä mitään. Onnea heille. Mekin yritetään kovasti. Ne on syntynyt oikeiden tähtien alla. Hirveä pulla. Siis se Mikkohan vetää ihan tuuriin muutenkin. Mä veikkaan, että se on ihan pullakaloja. Ei, näkihän sen, ne lähti vähän erilaiseen suuntaan ja sieltä löytänyt jotain rääppiä saanut kasaan sieltä. Jos sä heität, niin pitäisikö mun ruveta tykittää nyt sitten, jos ne on huono purulla, niin jerkillä vaan? Se jerkkihän on meillä ollut nämä kaikki 3 kalatapahtumaa. Mikä se jerkki se nyt on, kun mennyt Se on ahvenvärinen pikkunen jerkki, 12. Me pistää sitten tää. Jos niinku käy hirveä joulu, niin tulee 4 kalaa. Mutta se on nähty niinku tänäkin vuonna pari kertaa, että semmoiselta 15 metrin pätkältä niin sieltä voi tulla se 4-5 metrikästä, niin et heilahtaa, mutta nyt on kyllä, sit pitää olla jo aikamoiset taivaanmerkit kohdilla, jos näin pääsee käymään. Nyt löydetään syvästä kalasta tää näyttää. Okei, nyt se jäi. Se jäi vasurille. Joo. Ota sen nyt tähän. Käytäs se. Katsotaan nyt paljon siinä oli vettä sen päällä. Okay. 7 metriä vettä ja tällä kun kala iskee tosta ihan niinku suoraan veneen alta lyhyellä siimalla. Se tämähtää kyllä hyvin tuohon ranteeseen. Mutta tietysti tämän kisatilanteessa niin ei niitä hirveästi nautiskella noita kaloja, niiden kasvaa. Tärkeintä on pitää hyvä paine siihen kalaan jatkuvasti ja ne koukut pysyy siinä kiinni. Hirveän paljon menetään kaloja loppujen lopuksi. Pelataan itse asiassa vähän niin kuin liian varovaisesti. Kyllä nämä siimat vavat kestää. On koko kalat kyllä tosi hyvin. Ihan älyttömästi. Kyllä ne tässä on jossain. Kes siellä välivedessä näetkö menee pohjaan päin ja tulee sun jikiin päin? Se mä en tiedä, eikö mä saa niinku jikiä nostaa, jos mä saan näkyä. Siellä näkyy äsken pohjassa sun jiki, eikö näkyy? Sori, nyt ei hauki, ei ole.
Ole hauki. Tässä on vaara meille. Haluatko sä Ville muuten kelata? Ei, mä oon niinpä kelannut. Haluatko sä Ville kelata? Kyynärpää ihan kipeä. Antaks siihen? Hyvä. Ei ne halua kelata. Uga, tsaga. Proreksi roikkuu huulen pielessä. Tosi nätti hauki. Joo. Nousee. Otaks mä Kuvajan kysymykseen, saako tällä tekniikalla kalaa? Tässä tuli tämmönen havaintoesitys, kiitoksia. Se on saman mittainen kuin se edellinen. Onko sulla pappi? Hausa kalapullo. Onko se kiinni vielä siellä? Vai hakaalle. Onko se, ei se kyykkäsikolme? Ei siitä saa kyllä. Mä käytän tätä uutta Sufixen 131 siimaa. Tosi hieno siima. 12 carrier braid, siis siinä on 12 tätä punottua lankaa ja siinä on semmonen core fiber, joka menee keskellä, niin se ei ota yhtä paljon vettä, tosi sileä. Mä heitän hirveän pitkästi tällä siimalla. Niin kannattaa tosissaan kokeilla. Se usko rupeaa niin herkästi sitten horjumaan ja sit sulle ei vaan maltti riitä sitten kalastaa siellä, missä sä kuitenkin uskot niitä kaloja olevan, vaan sä lähdet sitten kaahaamaan spotilta spotille ja sitten se on sitä pelkkää ajelua koko päivä ja saalis voi sen myötä olla sitä aika nihkeä. Pitää vaan uskoa siihen omaan tekemiseen, vaikka se vähän malttia vaatiikin, mutta pysyy suunnitelmassa. Vaikeana päivänä voi olla ne syönnöstävät hauetkin siellä vähän syvemmässä välissä. Sitten toi muuttuva keli huomiselle, niin se nyt on tietysti ja vaikuttaa varmaan kalan sieluelämään jonkun verran. Nämä on pienestä kiinni nämä jutut. Toivottavasti nyt olisi tästä vaikka 17-senttisestä gatorista kiinni seuraavaksi se juttu. Se on ihan saletti, että tässä on kaloja, mutta ei nyt vaan. Pitää vaan luottaa siihen omaan tekemiseen. Nyt pitää vaan luottaa. Eikä se tarvitse olla. Kun se ikkuna aukeaa, niin kuin mä sanoin, pitää olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Nyt vetää tämmönen pikku testi ihan erityylistä kalastusta. Tässä on iso selkä meidän takana. Tuuli puhaltaa tosi kovasti tätä saarta vasten ja se saaren ja maan välillä on vähän tätä heinikkoa. Tässä ulkona on 2 metrin syvää ja vitaa, niin joskus tapahtuu sillä, että se hauki tulee tuuleen ja ruoka tulee ensin tuulen mukana, hauet tulee perässä tämmöisiin paikkoihin myrskyisinä päivinä. Täällä on vähän sitten vaikea driftata, se menee tosi nopeasti tuulen kanssa. Aha, meneekö siellä vastustajat? Tuolla. Näkyykö kuka? Joo. Onko kisailija? Karmin. Ne on ollut Keskisaaristossa. Ne on ollut varmaan siinä pitkässä lahdessa, kun menee tonne perälle. Joo. Täällä perällä asti niitä pitäisi olla. Ihan... kun tuuli tähän näin, kyllä tässä on pakko olla kalaa. Pienempi annaskin on jossakin. Vittu, tuo oli parempi. Oi jumalauta. Ei ne ota kunnolla. Se tunti pikkusen kukko, mutta se voisi ottaa kerran vielä. Nyt on. No eniten me saatiin näitä kaloja näissä pikkusaarissa tässä keskellä. T-bonella. Mittaa varmalta. Tai onko se ihan varma? No kyllä mä ihan... Joo, on ei, ihan varma. Ei riitä. Ottaa noin kiduskannat oikein. Joo, ei oo missään nimessä upgradeaus, mutta kiva oli nähdä toikin veitikka. Jälleen laitetaan vähän urheilijoiden pelikirjaa sekaisin. Tällä kertaa oli liikenteessä merivartioston jätkät, jotka kävivät tsekkaamassa Gatorin lupapolitiikan. Ruorissa olevat merikarhut ovat itekin kalamiehiä, mutta tällä kertaa he ovat liikenteessä virkatehtävissä. Saas nähdä, saadaanko kalastusurheilijoita satimeen. Päästäänkö me ihan
rannikkovartiosto tulee meitä vähän kyselemään nyt. No ei sulla tarvitse olla mitään muuta kuin... Mä olisin miettinyt, että meillä on kieltyillä alueella tähän nyt mun mielestä. Merivartijat kertoivat lupatilanteen olevan hyvällä mallilla nykyään. Harvoin kuulemma törmää luvattomiin onkioihin. Välillä tulee vastaan alamittaisten pamputtajia ja luvattomia pyydyksiä, mutta luvattomia rötöstelijöitä vähän harvemmin. Merivartiosta päivää. Päivää. Liikenteen ja kalastuksen valvontilta suositellaan. Nonne, se on hyvä. Siinä. Onko tullut mitään? Muutama puikku. Niin. Okay. Joo, kaikille löytyy pelastusviimeinen. Joo. Meikäläisellä on mulla on teillä ja siellä on vielä. Joo. Joo. Kaivetaan. Missä? Tuo varmaan haluat nähdä samalla. Tää. Mulla on hetkinen. Tänne mä sen laitoin kyllä. Ai, alkaa puna nousemaan Mika Tuomisen poskille. Luvahan voi hankkia kännykkään ja sen voi tallentaa vaikka kuvaksi, niin löytyy nopeammin. Tässä menetetään vähän peliaikaa. Se oli väärä pussi. Meinas olla vähän niinku vaikeassa paikassa tuossa. Meinas tulla jännitysmomentti, että hetkinen, tuliko se mukaan? Mika Tuominen. Joo, kyllä. Nämä kalastusluvathan ostetaan Metsähallituksen eräluvat lupakaupasta ja tuotot menee yhteiseen hyvään, eli kalastusmahdollisuuksien turvaamiseen ja kalavesien hoitoon. Näin vapaata ja edullista kalastusta ei voi monessa muussa maassa harrastaa ja sitä meidän todella pitää arvostaa. Sen lisäksi, että Metsähallitus myy lupia, se myös ylläpitää kymmeniä kalapaikkoja läpi koko Suomen. Metsähallituksen nettisivuilta löytyy lista näistä mestoista, jos haluatte käydä katsomassa. Mutta nyt puhalletaan vähän pilliin ja katsotaan, saako Rockstarit mittarin värähtämään. Aika hyvä keli on kyllä ollut tänään. No huomenna ei vissi ole sitten. Joo. Ei mitään, kaikki on mukana siellä. No thank you. Yes, kiitän. Nollaa hyvä. näyttää niin kuin pitääkin. Ja nyt äkkiä takas mailat käteen ja haukia jallittamaan. Pieni hauki. Liian pieni. Jostain syystä ne murjottaa nyt vaan. Mä laitan talon. Yes! Yeah! Nyt maistuu. Nyt maistuu. Oh, goodness me. Siinä oli jo äsken merkki paremmasta kalasta ja nyt realisoitu. Ja ulkoreunasta ihme. Joo. Just kun moitittu monta kertaa. Moitittu tässä montaa asiaa, mutta nyt tuli vähän balsamia. Rupes tärisee. Joo, ihan horkas. Miltä tuntuu? Täristää paikkoja. Pikku adrenaliinipiikki niin sanotusti. Harvoin täristänyt näin paljon iso kala kuin nyt. Sen verran hankalaa. Tosi paljon nyt haukikontakteja, melkein joka kolmannella heitolla käy joku tökkäsemässä ja pyörteet vaan jää pinnalle, mutta ei ota reilusti. Syönti ei ole vieläkään parantunut, vaikka keli on meidän mielestä aika hyvä jo. Voi vittiatti. Tässä on niin paljon kaloja nyt. Mitä meillä on? Varmaan 15 kontaktia ollut siitä, kun tultiin tähän. Kyllä se metrin kala on. Ysillä nyt ainakin alkaa. Läheltä metriä väittäisin. Legendaarinen haukipaini. Ei taida olla, mutta kyllä 95 jotakin. Joo, 95 jotakin. 95. Joo. Hieno kala. Hieno kala, hyvä. Tähän tilanteeseen näin vaikka kesäpäivää. Kyllä. Täytyy olla aina tyytyväinen tämmöiseen kalaan. Kyllä. No niin, ja käydään katsomassa, mitä viereisellä Lahdella tapahtuu.
Otetaan käsittelyyn Pikemastersin eka Beat the Pros-tiimi. Nimittäin tubettajat Veksu ja Defe viettivät päivän merellä. Katsotaan millaiset pisteet he lyö taululle. Jessellä sydän särkkyy, kun minä heittelen sen kallisarvoisella. Ei se nyt särry. Tietenkin jos mä sen ison kalan saan tällä, niin saattaisi olla vähän harmittaa. Sit voi ainakin sanoa, että silloin saatu jotain. Oho, nyt lähti huono heitto. Tässä meidän Beat the Pros-konseptissa kuka tahansa voi haastaa Pikemastersin urheilijat. Seuraa meidän Facebookia ja Instaa, niin kuulet lisää myöhemmin tästä meidän konseptista. Veksu siellä kiskoo kalaa. Siellä kiskotaan. Ei. No, Sinne men. se halus lähteä. Reissun eka. Munat pois parasta, se on aina tärkein juttu. Defe eli Jesse on kotoisin Kymenlaaksosta, mies on vuosimallia 1990. Oi. Joo, kommea kala. Lähtikö sormesta nahkat taas? No niin. Otetteko me haavin? Ottaa. Siellä. Yes! No niin. Siihen. Kattakaa miten äijä tärisee. Mä sanoin, että otetaan se tupla tärppi tonne. Hienot kalat. On. Syöntiä näyttää olevan myös tällä lahdella. Jätkät pisti heti kärkeen tuplatärpistä pari hyvää kalaa laudalle. Oikeanpuoleinen kaveri on Veksu, vuosimallia 94 ja kotoisin Kainuusta. Enkkahauki 8 kiloa. Veksu on yksi Suomen suosituimpia kalastustubettajia ja innostanut tuhansia nuoria kalastukseen ja opettanut niille vastuullista meininkiä. Mulla on tommonen 65. Onko tää mitä? 83? Joo, pitää hanskat laittaa kätteen Hanskat sillä laittaa kätteen, että minä tuli allergiseksi kalalle parikymppisenä ja vähän mennään kutittaa käsiä, jos ei hanskia ole. Ja sitten en pysty syömään enää kalaa, että kalastan muille ja sitten omaksi iloksi. Täällä on muuten syöttikalaa ihan virussa. Että kun tuulla just tuonne heinikko. Älä mene sinne. Ui, tuo kävi joku tuolla ihan kulmassa. En uskalla enää päästä ihan tuonne heinikkoon. Sopi repiä koko ajan. Mulla on käytössä tämmönen spinnerbait. Tämmönen vähän sinertävä. Itse asiassa minä käytän itsekin omilla vesillä sinisiä värejä tähän aikaan vuodesta, niin tämä on nyt sinänsä ihan valikoitu silläkin. En ole näitä itse käyttänyt ennen, että täällä pääsi ensikosketuksia ottamaan tämmöiseen. Ja meidän vesille tää ei ihan sovellu siihen, missä itse kalastan paljon, mutta täällä ne näkyy toimivan erittäin hyvin. Tää heittää enemmän vielä tuonne. No, miepäs koida. Koetaan sinä, niin se oli sinun kalahin. Molemmilla hirveä hinku, että jos vaikka se ottaisi sieltä vielä. Mä ajattelin, että jos olisi tyttökaveri tuolla puskassa. Defen haukienkka on 7,1 kiloa ja se on saatu Pig Shad Juniorilla. Äsken oli lähellä, ettei enkka mennyt uusiksi, kun metrikala oli kiinni kaislapoterossa. Ei muuta kuin paikkoheittoa samaan mestaan. Ja siellä! Tää ei oo hyvin kiinni. Ei tarvii tuota erikseen. Se on hyvä kala. Sieltä se löytyy. Samassa paikkaa, missä aikaisemminkin kävisi. Se oli hyvä, kun se tiedätti, että se on siinä. Parempi vaan, että jysähti just se kala, mikä siellä aikaisemmin kävi kiinni. Ja kyllä se Jesselle kuului se kala, kun Jessellä se ensimmäisen kerran kävi kiinni. No niin, hyvä. Siihen vielä. Siellä ollaan valmis. Yes. No niin, nyt se otki ihan hyvin päin. Joo, 85. No ei ihan paukkunut enkat tällä kalalla, mutta nättiä settiä kuitenkin. Paljon yhteispittyys nyt kaikilla? Paljon se nyt on? 365. Joo. Että ihan hyvän kokoiset hauet on nyt tullut ja itellä on just nuo 2 isot nyt tässä näin, niin ai että me on tyytyväinen siis ei tällaista. Hyvä.
saataisiin se yksi jättiläinen tästä nyt. Miten vaikeaa se voi oikeastaan olla? Jännää. Reenissä joka päivä saatiin metrinen hauki. Nytkö se on? Mutta meillä on ollut yksi parempi, on käynyt koukussa tänäänkin, mutta se ei vaan. Namia. Puupan lempi. Mustaama. Niin. Ai että. Juu. Ahven olisi syönyt. Heinonen heittää munat pataa, niin kuin aina. Vink vink. Ja CVC voi yllättää. CVC lähti itään tosta meidän kanssa startista. Mutta. Mikä muuten CVC:llä oli yhteismitta tossa? Olisiko ne ollut jotain? En mä muista. Kuulostaa vähän siltä, että Rapala hakee niin kuin 5 kalaa korttia. Sitten lähtee hakemaan isoa. Mä luulen, että Karmini hakee vaan isoa. Mä luulen, että toi Paataja ja Blomqvist on samoin linjoilla, että 5 kalaa haetaan ekana. Väkisin korttia ja sitten lähdetään hakemaan isompaa. Joo, eli tultiin nyt sitten vähän välillä tähän keskelle. Ihan tässä on tämmöistä vitapuskaa pitkän matkaa ja harjoituksessa tässä tuli yksi 105 hauki ja oli joku muukin tapahtuma ja kyllä tässä on elämää. Että tässä vaan nyt, ei auta muuta kuin takoon vaan. Mä menen siitä ohi tohon. No niin, nyt otettiin päivän salaattiateria samaan pakettiin hauen kanssa. Et on vähän ruohonen kohta tässä, niin tämmönen happening. Kyllä. Jehei! Tai kun 80. Ei se mitään, se on hyvä kala. Hyvä kala tähän kisaan. Täällä on vähän enemmän kuitenkin. Joo, mä voin pitää. Ei, on nätti on. 94 saa. Nyt. Tää on upgrade. En tiedä, jos on upgrade. Se voi olla. Upgradeaus on 70. Meillä on ollut pari mahdollisuutta lounaan jälkeen saada näitä upgrade-kaloja. Ja on 3 hyvää karannut. Meillä on vähän tympässyt, mutta nyt saatiin 9 senttiä lisää tässä. Tosi tärkeää. Se voi olla ihan ratkaista tämän päivän. Jälleen X-Rep-peto. Mitä muuta? Oi, yes! Ai, nättiinä. Noniin. Oot. Nätti kala. Niin on. Ei tuu vielä. Ei tuu vielä. Älä ota. Nyt. Yeah. Yes! Siinä on! Yes! Ai että. Nonni, ehkä saatiin Tyhjentävä olotila. Niin. Go big or go home. Kato. Oi! Ho. 102. 103. 103. Onko 100? On se 103. Juu. Oliko? Oh. 102. 102 niin ollaan ainakin. 102,5. Hieno. Hyvä kaima. Laita lisää. Nonni. Päästään sitä uimaan tää kaveri. Noniin, haavi. Tää on korttikala.
Heinosella ei ole munat padassa. Mittaas nyt se siitä, kun kerran oot siinä. Vai pitäisikö tää laittaa koukut poikki? Ei hemmetti soikoon, niin tää ei lähde tästä. Joo, nyt voi tulla, mutta... 83. Joo, 83. Onko kaveri samaa mieltä? On. Joo, 83. Anna sille pusut. Just meinasin ruveta vaihtaa jerkkiä pois, mutta pari heittoa vielä ajattelin heittää ja nyt siellä on kala. Yes! Yeah. Kyllä se parantaa. Onko tää tämmösiä salaattihaukia? Joo. Kyllä se nyt parantaa kuitenkin. Se ei ole mikään ihan jätti, mutta parantaa. Päästään parantaa jonkun verran 70. Se onko 3? Elikkä puhkes 4 metriä. 4 metriä rikki. 4 metriä ainakin meni rikki. Ja ei muuta kuin lisää yritystä. Lisää senttejä. Juu. Vissiin kala vähän aktivoitu. Nyt ei ole vielä nähty, mutta hyvä tärppi oli ainakin. Kala on ainakin vielä kyytissä. Ihan nätti parantaa hyvinkin. Yes! Yeah! Onhan tää on lähellä 9. Se on 90 jotain. Tää oli hyvä ankkuripaikka. Ai ja. Yeah! Ei muuta kuin kirjaamaan uusia sen. Joo, eli tosiaan tää keli muuttui. Tuli tummempaa. Valo väheni aika paljon. Pikkusen tuli tuulenvirettä, tuntui, että kalat vähän aktivoitu, niin mä ajattelin sit vaihtaa siihen jerkkiin. Janne on heittänyt aika paljon pientä kumia. Mä ajattelin, että mä kokeilen nyt jerkillä, että saadaan. Niin siinä oli nyt 2 peräkkäistä heittoa, millä saatiin korttiin kaloja ja jälkimmäinen ihan nätti 96 senttinen. Jännä on heitä. Heitä. Kala. On mittakala. On valmis. En oo vielä. Se on heikosti kiinni, että ota se heti. Noin. Rock and roll. Rock and roll. Noin. On se 61. Ei kun 60. 60. On 60, rikkoo raja. Täältä lähtee takaisin. On hyvä kala, oikein hyvä. Oikein hyvä. Saanko luvan ottaa heti? Otat. Tätä kalaa ei. Yeah! Polvet tärisee. Hirveä adrenaliinipiikki. Ihan älyt. Vai tulla vähän korkeampi tuo? Niin. Ei sekään metristä kuitenkaan, mutta... Tosta. 96. Oha! Tää? 96. Joo. Kaveri on hyvin piirteenä ja lähti. Ja yhtä kala yli 80, niin. Ei se riitä millään. Ei se tuu riittää. Ei tuu millään riittää. Me voidaan jäädä ihan häntä päähän. Siellä toivotaan, että parantaa. Tää on isoja hauki. Niin. 99. Yes! Hauki, joka kasvoi koko ajan matkalla. Ensin katsottiin, että onko 80, parantaako 83, saattaa olla 90, oho, 99. Parempi näin päin. Joskus ne pienenee kuin pyy maailmanlopun edellä, mutta nyt se vähän niin kuin kasvoi. Loppuun asti hakataan. Vielä on 20 minuuttia ja
niin hyvä mesta normaalisti, niin katsotaan kuinka käy. Onko parantaja? Ei mitään, tiedät. Ihan ainakin hyvät pyörteet on. En mä oon nähnyt koko kalaa. Niin mehän tarvitaan jo yli 90. Kyllä se ihan hyvä on. Ota vaan haavi, katsotaan. Ei se kaukana ole, ettei se parantaisi. Kyllä. Paranee. Kyllä. Jos 94 on, niin... 94 oli. Joo. Täällä on... Saadaanko... Taidetaan saada 96. 96. Nyt rupeaa olemaan vähän senttipeliä meidän parannukset, mutta 2 senttiä tällä kierroksella. Mennään tosiaan viimeistä tuntia, niin päivän ensimmäinen seurio. Janne jossain kohtaa sanoikin, että ei ollut yhtään seurioa tänään ja siitä pääteltiin, että kalat on vaan niin laiskalla päällä, ettei ne viitti lähteä edes seuraa, mutta nyt oli tosi hyvä kala perässä. 65! Fucking believable! Korttihauki, 65 senttimetriä. Ari Paata ja Apaja matkat. Onko? Joo, kyllä. Nyt on vähän isompi. Ei, irtos. Irtos vai? Pääsi irti. Ai hit. Se on ollut isompi, joo. Ei halunnut lähteä mihin. Teki ihan semmoista pitkää, just niinku isompi kala. Siinä hauvekasan nujutessa, niin sehän meni ihan solmuunta. Spinnerbaittia. Sillä on hengari ihan mutkalla. Pitää ruveta suoristelemaan, että pääsee seuraavaan yrittämään. Oliko tärppi? Ei. Niin nyt on tärppi. Onko parempi? Tii. Kyllä tää varmaan vähän parempi oi. No sitten. Tosi kun veneen liikkunut paha sanoa. On tää parempi kuin tänään ne kuusi. Tosin vähän letkeämpi vapakiini. Niin. On! Nyt on hyvä! Yöveksi. Ja... Siellä on. Oi! Oi! Yes! Tässä meidän Beat the Pros-konseptissa kuka tahansa voi haastaa Pike Mastersin urheilijat. Seuraa meidän Facebookia ja Instaa, niin kuulet lisää myöhemmin tästä meidän konseptista. Tuolla Veksun kotikonnuilla Kainuussa hauenkalastus alkaa olemaan pienessä nosteessa. Niitä vesiä kannattaisi kahlata vähän enemmänkin, koska siellä on isoja ja paljon. Mestoja on niin paljon, että niistä oikein edes vielä tiedetä. Mitä hemmettiä? No, jysä. On siellä. Siinä on isot. Joku sitä jyrsin. No niin. Siellä sen nappasit sieltä. Tää on vähän tämmönen laiskimpi potkunen. Sitten kun se näkee veneen, niin se ottaa haneen. Toi on hyvän kokonen. Sinne vaan. Noin. Yes. Päivä viimeisimpiä kaloja. Nyt vähän sylettää, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Se on monesti perhollakin, just kun kalastaa, niin huomaa, että sama perho ei toimi, kaveri tulee perästä ja se on kiinni. Joo. Hei, nämä tubettajathan jatkaa hyvän tuloksen tekemistä. Pikkukala on pakkautunut kaislikkoon ja hauki on hyvällä purulla. Spinnerbaitti on kovassa iskussa ja uutta kalaa saadaan mittalaudalle. Näillä kaloilla tubejätkät haastaa jo ihan kunnolla Pike Masters-urheilijoiden tuloksia. Ja taidetaan päästä vähän vaarallisen lähelle. Nytpä meillä on top 5 tulos 423. 423, se on tosi hyvä. Että uskomattoman hyvä suoritus oikeastaan mun mielestä. Tyttö on tosi tyytyväinen. Pistettiin vielä paremmaksi. Joo, mutta että jätkä vei min kalan. Me tultiin mestoille. Mä pommitan suoraan sellaiseen kapeaa väylää. Piki käy saman tien nasauttaa kiinni. Tuntuu, että nyt on joku isompi, mutta se ei ottanut jäädäkseen. Ja vähän jälkeäkin jäi. Pikkusen jäi jälkeen ja pikkusen jäi jälkeen ehkä tännekin. Niin Sitten sen jälkeen Veksu ottaa ja heittää spinnerin perään ja se on boom siinä. Niin. Että kyllä vähän niin No joo, sun kalasi kyllä oli. Ei se mitään. Ei se olisi välttämättä ottanut enää siihen, että se Niin. Vähän vaikuttikin siltä, että se vaatikin jonkun toisen uistimen siihen. Sitä se vähän vaikutti jo. Oli jo muutama tyhjä heitto. Kyllä se... hieno kala. Kyllä se olisi ottanut jäädäkseen siihen, jos se olisi ottanut jäädäkseen. Joo, kyllä. Se kävi maistamassa. Mut hyvät jäljet tuli piki. Ensimmäinen kosketus siihen. Joo, ensimmäinen spotterille kontakti. Ei ole päässyt paljon uimaan. Niin mitä tää näin?
Onko meidän päivä tässä? Meidän päivä on oikeastaan tässä näin. Että. Okei, moi. Team Rapala. 360 senttiä, pisin. 79. Team Garmin. Yhteensä 206 senttiä. Pisin 83. Daiva 354, pisin 82. Team CVC 482. Isoin hauki 99 senttiä. Täällä Team Gator. Yksi hauki, 102 senttiä. Mikäli tuossa nyt oikein kuulin, niin meillä taisi olla isoin yhteistulos, mutta Team Gatorilla oli sitten pisempi hauki. yksi pisin hauki. Joo, 3 senttiä pisempi hauki, mutta muuten tuntuu, että yhteistuloksessa pärjättiin hyvin. Että Oikein hyvin. Oikein hyvin, että se oli ihan jees. Että Oletettu vaikea päivä oli loppujen lopuksi ihan hyvä päivä. joo. Et meillä löytyi siinä sitten jossain kohtaa, napsahti keli kohdalleen ja paikassa pysyttiin ja saatiin homma toimiin, niin se toimi nyt tosi hyvin. Ei käyty kuin itse asiassa 3 paikassa käytiin, että täällä oltiin sitten varmaan Iso osa päivästä. 3/4 oltiin täällä yhdessä paikassa. CVC kalasti niin hyvin tänään, että hattu pois. Joo, todella aivan mahtava veto kyllä. On. Jannelta ja Minkalta. Aivan käsittämättömän hienosti. Ne on löytänyt jostain hyvän kokoista haukkea. Näin päättyy upea ja intensiivinen eka päivä Inkoossa. Tää oli kalastusurheilua rouheimmillaan. Vaikea syönti teki isot erot, kun kala ei tullutkaan liukuhinnalta ja taktiikan merkitys korostui hienosti. Upeasti aamupäivällä kalastanut Rapala säntäili ehkä liikaa lopussa ja Daivalla taisi palaa parhaat paikat huonon syönnin aikana. CVC vaan teki pieniä siirtymiä 3 lähekkäin olevalla alueella ja voitti. Seuraavaksi vuorossa onkin sitten Tammisaari ja kakkospäivän aamusessio. Pysykää kanavalla.